Natsit ja veljesten välinen perheriita. Siinä on kaksi asiaa, jotka liittyy olennaisesti Adidaksen ja Puman historiaan. Adidaksen ja Puman tarina alkaa samasta kenkätehtaasta, jota pyöritti veljekset Adolf Adi Dassler ja Rudolf Rudi Dassler. He perusti 1920-luvun alussa saksalaiseen Herzogenaurachen kylään kenkätehtaan nimeltä Gebr. Dassler. Se oli alku Adidakselle ja Pumalle sekä veljesten pitkäaikaiselle perheriidalle. Veljesten dynamiikka toimi yrityksen pyörittämisen kannalta erinomaisesti, sillä Adi oli luova suunnittelijatyyppi ja Rudi taas ulospäin suuntautunut myyntitykki. Dasslerin kengät niitti mainetta jo 1928 ja 32 olympialaisissa, joissa niillä voitettiin jo kultamitaleja. Todellinen jättipotti tuli sitten 1936 olympialaisissa, jossa Jesse Owens voitti 4 olympiakultamitalia Dasslerin kengät jalassa. Owensin voitot saksalaisvalmisteisissa kengissä herätti ristiriitaisia tunteita, koska afroamerikkalaisen ylivoima soti täysin Hitlerin rotuoppeja vastaan. Tuohon aikaan Adi ja Rudi oli myös natsipuolueen jäseniä, mikä oli silloin monille saksalaisille uran jatkumisen ja ylipäätään selviytymisen edellytys. 1939 alettiinkin taas sotimaan vaihteeksi ja urheilukenkäbisnes hiipui sen mukana. Sodan aikaan Dasslerin kenkätehdas valmisti kenkiä Saksan armeijalle, ja kun sota vähän siitä eteni, niin siellä alettiin valmistaa myös asetarvikkeita ja kengistä tuli sivutuote. Veljekset oli käynyt valtataistelua yrityksen johtamisesta jo ennen toista maailmansotaa, mutta sodan aikana Adin ja Rudin välit meni lopullisesti poikki. Vuonna 1948 veljekset jakoi kaiken. Adi perusti Adidaksen ja Rudi perusti Puman. Molemmat jatko toimintaa samassa kaupungissa, mutta eri puolilla kaupungin läpivirtaavaa Aurajokea. Koko kaupunki jakautui kouluja, pubeja, urheiluseuroja ja jopa perheitä myöten sen perusteella, olitko sä Adidaksen vai Puman leirissä. Herzogenaura saikin lempinimeksi The Town of the Bent Necks, koska paikalliset katsoi aina ensimmäiseksi kenkiä, kun ne tapasi jonkun. Adi ja Rudi ei koskaan sopineet riitaansa. Veljekset haudattiin 1970-luvulla samalle hautausmaalle, mutta mahdollisimman kauas toisistaan. Näin suuresta perheriidasta syntyi 2 jättibrändiä, jotka tänäkin päivänä kuuluu top 5 suurimman urheiluvaatebrändin listalle. Nykyään Adidas ja Puma on pörssiyhtiöitä, joilla ei ole merkittäviä kytköksiä Dasslerin sukuun. Jos sä pääsit tänne asti, niin käy lukemaan tuolta osoitteesta pidempi versio siitä, miten tää Dasslerien keissi oikein eteni.